Ja kakkosturretin F6-osesta. Siis sä pystyt vaihtamaan siihen vai? Joo, F6-osesta. Kiva. Olis ton itekin tiennyt. Mä pistin tutorial läpi, niin käytän F6-osta, että voit ampua toista turretin. Juu, kyllä mä sen tiedän. Se pystyy myös vaihtamaan tosta noin V-stä. Joo, niin voi. Vai nopeempaa ei tarvit tosta, niin... Ei tarvit tosta, niin... A-sta ja D-stä, niin... A-sta ja D-stä niin paljon, niin mennä kauas. Vittu, se ohjus läks hienosti. Pakko oli kokeilla! No oli pakko kokeilla. Jossain kohtaa vois kokeilla ampua jotain vihollista. Kande. No joo, ole vaan tarpeeksi lähellä. Jep. Ensin kokeillaan miten se tehoo bioboksi. No niitähän varten noin suurin piirtein on. No ei tehonu ollenkaan. Kolme minuutin päästä tulee uudet. Joo. Jos elää niin kauan. Niin. Etköhän sä. Ei se, ei ku, on se sentä vielä hengissä. Mä katsoin vähän aikaa, että se on kohdalla. Mun kone on puolet rikki. Miten sä ruvit noin moottorisammus? Hurrikaani MK2 perässä. Joo, normipäivä. Hurrikaani MK2 8 etuturre, etutykkisle. What? Joo. Ovan 4. Ovan 4 konekyvärin satana. Siihen on kivasti raskaasti aseistettu. Joo. No, tulipa sekin kokeiltu. Oiks toi KI-43 sun perässä äsken asko vai? Joo, oli se! Ja... Se on edelleenkin. Mutta no, niin, oli. Aha. Mulla lähti peräsin. Mulla on taas hurrikaani perässä, vi... Joo, hurrikaani Mark 2. Se on kuus tota noin tykki, mut jumalauta. Au hurrikaani. No hieno näköisiä. No on kyllä. Minkä maan? Vissi Jenkke. Eikö varmaan, ne on Britannia. Ei oo, Britannia on vissi ne Spitfireitkin. Ne. On varma. Aha, bomber time. Hammer time. No, ei nyt aivan. Tässä tuolla. Asko, help! Pissä kotiin aikaisemmin sano. Käsi just väärään suuntaan. Ai vittu, ohjuksessa naama! Pissiinkin. Meina jysähti sen verran hyvin kuvasurkosti, että taisi olla ohjus. Askon perässäkin on vaan niin... kolme. Sama tyyppi ampuu Asko vissi. Jep. Joo. Mitäs mä lennän tällä sitten? Joo, sillä on ohjukset hurrikaanissa. Jees, mä otan tuon lentokone seuraavaksi. Ei no spi... Niin kun Sauli tulla jeesa, se on Spitfire perses. Juu, mä tiedän, se on kaikennäköiset perses kiinni. Katsotaan, jos meihin paikalla. Kärpäset mukaan lukia. Miten sitä sinne yttiin pääs? Vittu, kävi taas lähellä. Noin, se Spitfire on entinen. Onne. Jaha, joku ampus minut.
Oma. Sano sen taas sitten sit. Oma tappo minut. Hienoo. Mä oon kun Light Bomberin kanssa niinku vittu niin sotimas. Hyvä minä. Sitten kuvaa niinku osuuskin tää johonkin. Mun menee nyt jo viimeinen lentokone. Mun toimii pelkästään toinen sata konekyväri. Aseet viottos. Ai joo. Niin muuten viottukin. No ei se mitään toimi, mulla on sitä vielä takaturetti. Siis, mieti, mulla on viimeinen lentokone näin varhais alus jo. No. Vittu mun menee huonosti. Kyllä se on vähän niinku heikosti näyttää menevän juu. Vitu hullu! Jaha. Jaha, joku perkeä kiti haksaa tänne meikä se niinku tiputti. Jööö hei! Varmaan taas sut mukaan tässä sama. Voi vittu, nyt mulla on hurrikaani taas takaa. Tunne. Kohta lähtee peräsin. No hurrikaani veti mut alas. Tässä peisi lauleta kalasin, tässä peisi lauleta peräsin. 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 Laulu pakaroiden. Huuto urkujen. Kun joku peräsintä huuattaa. Pystyks me lentää? Ei vittu. Ei tähän aikaan, ei nyt. Ei silloin kun mä oon kesken sata vihollisiin. Kyllä vastaa. Kun huutaa urkupakaroiden. Peräsin. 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 Pakko laittaa Iire senssiin pienemmän, ettei sotaan tai mun nauroinen vaikuta niin pahasti. Peräsin. Yeah. Peräsin. Kun mua kunnolla pierettää. Peräsin. Nyt katkes. Oho. Ja krässät. Perkele. Crashas. Huomasin. Niin me luulet äijä läks pois sen takia, kun sinun nauratti liikaa. Juu ei. Mä en mitään, että mitä helvetti yhtäkkiä sitä on niin. Connection, joku niin. Problem with connection. Onks toi... Tämä. En oo hengissä enää, jos sä toista kysyt. Juu, sitä olin kysymys. Jaha! Meikä kuolee varmaan ihan just. No meikä näe se taistelus. No ei mitään, mä chillailen tää noin. Squad rank 4. No niin. Nää, perässä on yksi kaveri. Mulla on enemmän kuin yksi. Okei, kaksi sanota. Tarvii noin 12 000, mä saan nyt ton noin. Player rankki. Sitten... About 12 000, niin mä saan nyt ton noin.
Kontri, renki. Au! Jaa, hoi meikä viimeinen. Okei. Okay. Jaa, se taas posahtaa siihen vai? Joo, oot se hengissä vielä. Ei, kun mä sanoin, että mä kuolin, hei. Ai joo, no meikä hyppää takas hangariin.